Sellaista olisin apulaispormestarilta halunnut vielä kysyä, että kun tästä poliisikokeilusta päätettiin, niin samaiseen pöytäkirjaan merkittiin niin kutsuttu lisäponsi. Sen mukaan etsivää sosiaalityötä vahvistetaan Tampereen keskustassa. Onko näin tapahtunut? Tää ei ole nyt, mä en tiedä siitä sitten, kun se ei ole mun tontilla tää puoli, tää sote-puoli. Että sun täytyy kysyä siitä sitten Aaltosen Mikon, se on Mikon vastuualuetta. No, kaupunginhallitus teki kuitenkin tämän päätöksen. Kysytäänpä vielä heiltä. Niin, kaupunginhallitus. Ykka ja ykka kohde. Nyt en kyllä, en osaa sanoa. Kysy Aaltosen Mikolta. Mulle on ainakin jäänyt hämärän peittoon. En osaa sanoa tuohon mitään. Aaltosen Mikko tietäis varmaan paremmin. Siitä ei oo meille mitään raportoitu. Tähän ei ole osoitettu erillistä rahoitusta, jolla voitaisiin palkata tällaisia henkilöitä. Ja mulle kerrotun mukaan näitä ratkaisumalleja on haettu näiden meidän yhteistyökumppaneiden kanssa. Ja yhkä kohde. Sehän oli velvoittava ponsi. Kyseessä on vaan ponsi. Kun ponnet tehdään, ne toteutuu. Se oli toivomusponsi. Mutta mikä on ponsi? Nyt en kyllä, en osaa sanoa. Kysy Aaltosen Mikolta. Aaltosen Mikko. Apulaispormestari Mikko Aaltonen, miten on? Onko etsivää sosiaalityötä vahvistettu Tampereen keskustassa?